Mitä? Siis pitäisikö minun laulaa? Ei se. Enhän minä ole laulumies. Minähän olen puhemies. Saas se. No, olkoon. Tämän homman nyt sain, mutta hetken mä vain näitä paimentaa aion. Tätä kukaan ei voi kauan kestää. Hei apinat, kuunnelkaa, minä laulan. Salin kun katselen, näen painajaisen, kuinka ruotuneet aion. Skeidan puhumista en voi estää. Nyt kuuntelette, tai häkki heilahtaa. Taas 200 apinaa on valloillansa. Ja niistä jokaisen on valinnut tää kansa. Oi voi. Nuo 200 apinaa, jos häkkiin saisi, niin silloin hiukan Paavo Parkaa helpottaisi. Hei! Täällä olis puhemiehen banaania tarjolla. Koko päiväni mun lasten tarha on, kun kotiin hiivin illoin. Pennut sielläkin jo kiljuu pappaa. Paavo sinne, Paavo tänne. Jos EU:ssa ois joku virka pois, karkaisin mä silloin. Siivojankin hommat kiinni nappaa. No. Taas 200 apinaa on valloillansa. Ja niistä jokaisen on valinnut tää kansa. Nuo 200 apinaa, jos häkkiin saisi, ei muuta kuin ovisäppiin ja kaikki Korkeasaareen, niin silloin hiukan Paavo Parkaa helpottaisi. Mi Tartsan, Tarja, Juusein. Men hei, mä huudan sua. Turun oma apina. Moro, moro. Ota banaani. Erkki alas. Liani kakkio. Taas 200 apinaa on valloillansa. Niitä ei rauhoita mikään. Ja niistä jokaisen on valinnut tää kansa. Sinä apina siitä, no, ja sinä apina. Nuo 200 apinaa, jos häkkiin saisi. Kyllä minä niitä silloin kouluttais, kyllä. Niin silloin hiukan Paavo Parkaa helpottaisi.